Musta tuntuu, että me ei voida olla mersymmät ketään, vaikka me ei käpättäis tonne ihan lukaan. Easy viiren. Sit sä vastasit takaisin. Helpot pois. Eikö se missä voi pii? So. Au au au, wall balling this. Okay, I'm good now. I'm safe, I'm safe, I'm safe. You win this easily. Come, come, come. Nice. Nice, even better. Käsin kaikki ne sille meillä ei yks purma. Behind you. He's resting too. Nah. En muuten kato. Mulla ei oo haulikkoa. Ei oo näkään mitään väliä. Tää ainakin Warlocki ainakin... Ei ku Warlordi ainakin cheittaa, kun se näkee seinällä. Parattiin Celestial Fire, kun mä istun kyykkystä. Nice. Hunterin lovi. Viimeinen lovi. He's low. He's one. He's one literally one. Push up, don't let them rest. The rest is... Okay. Okay, nice. I'm reviving. You can revive, yeah. I couldn't get out, man. That guy's 960. Somebody start chaining. Cause this shit's annoying. That shit was so fun. He does, man, that's fucking annoying. I seriously just cannot enjoy today. It's not gonna happen. Ja nyt on 1000. Tää Dire on kans kyllä aika feito hullu. Tää on eka primari, millä tuntuu niinku et oikeesti. Enemy team has no reserves left. Finish them. 2-1. Tää kuka toi Alpedo. Oli hyvä ajatus mennä pelaa vähän PvP. I'm just talking to them. Nah. Nice. He got me. He's out now. Just camping. What a shot, CK.